Sanelu. Vappu Sanelu. Vappu Sanelu. Ota paperi ja kynä. Kuuntele ja kirjoita, mitä kuulet. Videon lopussa on vastaukset. Videossa on 12 sanaa. Kuulet jokaisen sanan 3 kertaa. Oletko valmis? Aloitetaan. Munkki. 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 Ilmapallo. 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 Teekkari. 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 Sima. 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 Serpentiini. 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 Hattara. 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 Työväki. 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 Ylioppilas. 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 Vapputori. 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 Marssi. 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 Ryyppääminen. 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 Kuohuviini. Kuohuviini. Kuohuviini.
munkki. Ilmapallo. Teekkari. Teekkari on opiskelija teknillisessä korkeakoulussa. Sima. Serpentiini. Hattara. Työväki. Ylioppilas. Vapputori. Marssi. Ryyppääminen. Kuohuviini. Hauskaa vappua kaikille!